pitäisiköhän meidän jo palata kotiin, kun sun siskos on kumminkin tullut käymään. No, ei meillä ole kyllä mitään kiirettä. Lea käy yleensä aina aluksi äitinsä haudalla. Ja sitten se on sen jälkeen aika pitkään omissa maailmoissa. Eikö se äiti kuollut, kun se oli vielä pieni? Joo. Ja sitten iskä ja äiti otti sen meille kasvattilapseksi. Mutta toisaalta saithan sä sitten sisko. Niin. Mutta Lea ei kyllä oikeastaan ikinä viihtynyt täällä. Se muutti kaupunkiin tätinsä luokseen heti, kun se oli tarpeeksi vanha. Mitäköhän se nytkin oikein mahtaa ajatella? Narna, sattuuko suhu? Ei. Hei, täällä kiintää joku. Hyi, tuu äkkiä tänne. Joo, oota hetki, mä tuun. Mitä sä näit? Kato tuolla, luuranko. Katoppas. Tää väijäri on ollut täällä kyllä aika kauan. Niin. Kato tätä miekkaa. Aha. Tää on varmaan niitä espanjalaisia sotilaita. Voi olla. Mutta niitä ei ole kyllä ollut täällä 300 vuoteen. Mitenköhän tää on joutunut tänne? Joo, en kyllä tosiaan tiedä. Jos on eksynyt tai tippunut samalla lailla kuin sinä, että en mä oikein muuta vaihtoehtoa keksi. Niin. Mies raukka. Mm. Hei, kato! Mikä tää on? Oho, joku pussi. Tää on joku kukkaro. Katsotaan mitä siellä on. Oho, kato! Kato. Täällä on jotain kultakolikoita. Sitten kato tuolla. Joku avain. Näytä. Hei, täällä on jotain muutakin. Tämmönen käärö. Oho. Avaa se varovasti, et se ei mene rikki. Joo. Kato, mitä siinä on? Jotain tekstiä. Orode. Santa Cruz. Ootapas, kun mä muistelen. Oroha on espanjaksi kulta. Vau. Wow. Mut entäs tää Santa Cruz? Onkohan tää joku paikka? Niin kai. Mutta ei täällä ole sen nimistä paikkaa. Tai ainakaan enää. Niin. Hei, kato. Tässä on tämmönen joki. Ja sitten sen takana on ehkä vuorehuippu, jonka nimi on... Aguila. Joo, joku semmonen. Ja kato, se alla joku kivipaasi. Oiskohan siellä lisää kultaa? Kenties espanjalaista aarittaa jotain. Kukahan tästä voisi tietää? Entäs intiaanipäällikkö ovella kettu? Se heimo on asunut näillä mailla vaikka kuinka kauan. Pitäisikö meidän lähteä lähetysasemalle? Ovella kettuhan tosi usein siellä. Joo, mutta meidän pitää eka päästä pois täältä. No joo. Ei me päästä mitenkään tuosta ylös. Se on ihan liian korkea. Hei, tää luolahan jatkuu vielä. Koitetaanko tuolta? Joo, kokeillaan vaan. Hei, täältä pääsee. Okei, mä olen täällä. Kiva, että olet turhaan kävellyt tänne asti. No niinpä. Päivää, Rouva Dunovan. Päivää. Kas päivää, Frankie Narda. Kiva nähdä teitä pitkästä aikaa. Joo, kiitos samoin. Mitenkäs, onko ovelaa kettua näkynyt? Meillä olisi hänelle vähän asiaa. Kuule, tuollahan se on puu alla päivätorkuilla.
Mutta tiedättekö mitä? Mä otin juuri omenapiirakan pois uunista ja jäähtymään nosti ikkunalaudalle, niin maistuu teillekin varmaan palaset. No totta kai, omenapiirakka on mun suurinta herkku, että kyllä nyt meillä sen verran riittää aikaa. No joo, kyllä se käy. No mä lähden laittaa teille lautaset valmiiksi. Joo, kiitoksia. Nähdään kohta. Päivää, päällikkö ovella kettu. Päivää. Ai. No päivää, nuoret. Tällä iällä minua on parempi kutsua torkkuvaksi ketuksi. No, mites onko viime aikoina ollut uusia seikkailuja? Teistä kiirii melkoinen maine salapoliiseina. Kiitoksia, mutta meillä on ollut aika rauhallinen kesä, mutta tänään me törmättiin semmoisen aika salaperäisen jutun. Ahaa, senkö takia te tulitte minun luokseni? Kyllä. Joo. Me oltiin tuolla kukkuloilla kävelemässä ja sit mä tipuin semmoiseen luolaan. Joo, ja sit siellä luolassa oli semmonen espanjalaisen sotilaan luuranko ja sellainen kukkaro. Ootas, mä näytän sulle. Tällainen. Osaat sä kertoa siitä mitään? Siellä oli semmonen kartta. Joo, siinä lukee jotain, että Oro de Santa Cruz ja Aguila jotain. Aguila. Tää paikka on tuttu. Se on heimomme entisillä mailla. Te tarvitsette kyllä oppaan. Se reitti sinne on niin vaikea kulkuinen. Siis sä uskot, että siellä olisi oikeasti joku aarre. Niin. Legenda kertoo, että Santa Cruz-niminen laiva miehistöinen katosi jonnekin. Kerrotaan, että rautapukuisilla miehillä oli suuri aarre. Kukaan ei vain tiedä, mihin se aarre on kätketty. Vau, wow, tästä tulee kaikkien aikojen seikkailu. Siis oikeasti kultaa, meistä voi tulla rikkaita. Niin. Kuulkaa ovelan ketun varoitus. Kulta, se sekoittaa valkoisen miehen sydämen. Älkää kertoko kenellekään tästä. Älkää edes oppaalle. Ei mainita. Muuten niin, että me tarvittais kyllä vielä joku opas, joka tietäisi ne seudut. Hei! Kuulinko oikein? Tulisitteko tarvitsemaan opasta? No joo, itse asiassa kyllä. Meidän pitäisi päästä Eagle Pointtiin ennen kuin joki alkaa tulvimaan. Me ollaan menossa tutkimaan yhtä vanhaa intiaanikylän rauniota. Joo. Minä ja mun pomo Lucky Jack ollaan lähdössä turkismetsälle sinne päin. Voisitte tulla osa matkasta meidän kanssa. Lucky Jack tuntee kyllä seudut kuin omat taskunsa. No se kyllä kuulostaa Frank, hyvältä. Meidän pitää vielä vähän jutella tästä. Mistä me tiedetään, että noihin voi luottaa? No ne on jotain turkismetsästä ja nää on niin vainoharhainen. No mun mielestä toi kaveri tupsahti tohon vähän liiankin sopivasti. Mitä jos se kuuli, mistä me puhuttiin? No ei kai nyt sentään. Sitä paitsi me voidaan jäädä matkasta pois niin kuin aikaisemmin, jos tarvii. Me osataan kyllä kahdestaankin suunnistaa perille. No, niin kai. Sitä paitsi täällä käy kyllä niin harvoin vieraita, että me jouduttais ottaa seuraavaa opasta viikkokausia. Mm. Okei. Okay. Joo, asia on nyt kunnossa. Milloin me voitais lähteä? No, käykö vaikka huomenna? No, tuli kyllä aika äkkiä, mutta joo, kyllä se käy. Eiköhän se onnistu. Selvä, me keräillään tuossa vähän tarvikkeita ja nähdään aamulla sitten. Joo. Joo. Mun nimi on muuten Tom. Joo, Frank. Nardo. Moi moi. Moi moi. Moi. Hei, muistakaa ottaa tämä. Ja varoitan. Myrsky nousee. Thank you.
siellä ootkin. Mä ihmettelin, minne sä... Hei, mitä sä oikein teet? Oot sä lähdössä johonkin? En mä mihinkään. Me ollaan Frankin kanssa lähdössä eväsretkelle. Hei, älä viiti, mä tunnen ton sun ilmeen. Mitä ihmettä te oikein suunnittelette? Ei meillä on mitään. Eikö sun pitänyt mennä sinne Julian luokse pariksi? Älä yritä kierrellä. Mä kerron äitille, että sä lähit ilman lupaa johonkin. Okei. Et sit kerro kellekään. Lea, et kerro. En tietenkään kerro. Te kuitenkin ette lähdössä johonkin seikkailuun. Mihin te olette menossa? Me ollaan lähdössä selvittää, että pitääkö semmonen inkkarien vanha tarina aarteesta paikkansa. Aarteesta? No, mun on pakko päästä mukaan. Sä et tiedä, kuinka tylsää koulussa on ollut. Joo, et sä lähde mukaan. Se on kuule aika rankka reissu. Luuletko sä, että mä en jaksa? Suoraan sanottuna joo. Kyllä mä jaksan. Oikeesti. Äiti ja isi on pari viikkoa pois, niin mä ehdin hyvin lähteä teidän mukaan. Narda. Jos mä en saa lähteä, niin et säkään lähde. Lea, toi on kiristämistä. No ihan sama, tuu sitten. Aarteen etsintä. Ihan niin kuin jossain seikkailukirjoista. Sun siskossa on aina myöhässä. Oliko se ihan pakko ottaa mukaan? Juu, valitettavasti. Mä selitän sitten myöhemmin. Meidän pitäisi lähteä kohta liikkeelle, jos aiotaan ehtiä illan päämäärään. Moi! Se on se juttu, mikä saa sitten niipan. Noni, joko mennään? Joko mennään? Me ollaan odotettu tässä vaikka kuinka kauan. Missä ihmeessä sä viivyit? Älä viitti olla niin pikkumainen. Sitä paitsi mulla kesti ihan hirveen kauan löytää sopivia vaatteita retkelle. Mitäs tykkäät? Siis oikeesti, etkä saa noissa on lähdössä. Lea, tää ei oo mikään eväsretki. Neljäkös teitä onkin lähdössä? Minulla ei ole kyllä varusteita kuin kolmelle. Lea, mulla ois sulle vähän asiaa. Lea, etkä sä oikeesti kertonut Julialle, mihin me ollaan menossa? Saatoin mä vähän mainita, kun mä hain evästä, mutta eihän se haittaa, eihän? Niin, kai mäkin saan tulla mukaan. Lea lupas. Hei pomo, eikös yks mahdu vielä mukaan? Sopuu sijaa antaa. Kai se onnistuu, mutta noista kahdesta ylimääräisestä menee sitten lisämaksu. No hyvä, sittenhän kaikki on ihan selvää. Lea, tästä puhutaan vielä. Noni, lähdetäänkö? Joo, lähdetään. Minä lähden hakemaan hevosen. Joo. Kaiken maailman tavalla. Okei. Tulkaa sitten tuot kyytiin, niin lähdetään. Mä menen mun eteen. Okei. Taitaa olla kohta valmista. No mä etsään puuka. Ei se varmaan ihan vielä ole. Ei vielä. Mun takapuoli on ihan hellänä. Narda, miksi et sä hankkinut meille parempia kiesejä? Niinpä. Sellaisia, missä olisi vähän pehmeämmät penkit.
tytöt, te haluaisitte ihan iteen mukaan, ei ole mitään valittamista. Ja mun mielestä ne kiesit on ihan hyvät. Ei munkaan mielestä kyllä niissä kärryissä ollut yhtään mitään vikaa, että mä nukuin kuin possu koko matka. Niinpä. Ja kuorsasit, ei minkäänlaisia tapoja. Josko neidit haluaisi istua tähän lämpimälle huovalle? Kato nyt, Frank. Tommos on tää herrasmies. Tuu, Julia. Joo, me voitaiskin lähteä tästä. Paljon parempi. Mulla menee kyllä kohta oikeesti hermot Lean kanssa. Se on nykyään olevansa niin hieno neiti. Niin, mutta sun olisi kyllä pitänyt jättää kertomatta siitä aarteesta. Toivottavasti ne osaa olla hiljaa siitä. No helppohan sun on sanoa. Lea kiristi mua eikä sua. Joo, se ei ollut kyllä sun vikaa, mutta niin. Niin. Ja en mä kertonut sille mitään yksityiskohtia. En minä tietysti itseäni kehu, mutta uskoisin, että olen villilännen paras kahvinkeittäjä. Hyi että! Mitä tässä oikein on? Ihan hirveätä! Joo, kuule, jos mä keitän sitten kahvit seuraavalla kerralla, kun tää sun kahvis maistuu vähän erikoiselta. Joo, no vähemmälläpä minä pääsen sitten kyllä. Tästä taitaa tulla kyllä aika pitkä matka. Niin. Ois vaan pitänyt lähteä kahdesta. Jep. Hei Jack. Hmm? Mitä te muuten metsästätte siellä vuorilla? Harmaa karhuja. Englannin kuninkaan henkivartioston hatut tehdään harmaa karhun turkista. Maksavat muuten maltaita. Mutta eikö se ole vaarallista? Joo, mutta toi mun kiväärini pysäyttää vaikka norsunkin. Kivääristä puheen ollen, katsopas Tom. Tuon kaukaisin kukkulan takana on mun entinen leiripaikkani. Ehditään sinne illaksi. Sielläkö me yövytään? Joo. Huomenna päästään jo joelle. Siitä ei olekaan Inkkarikylän rauniolle kuin päivän matka. Mennäänpäs kärryille. Hei Julia, oota. Mulla on sulle yksi juttu. Toi puhuu ihan puppua. Ei siellä vuorilla mitään harmaa karhuja ole. Ja ne lakit tehdään mustakarhujen turkeista. No, mistä sä sen tiedät? Joku meistä sentään käy koulua. Niin joo. No mutta jos se vaan muistaa väärin. En tiedä. Mä en oikein luota siihen. No mutta, rouva Donovanhan se siinä. Päivä. Päivä, Speedy. Sinua ei olekaan näkynyt pitkään aikaa. Mitä sinulle kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Satun olemaan tässä ohikulkumatkalla ja ajattelin käydä katsomassa, että mitä kyläläisille kuuluu. Ja samalla piti tietysti tarkistaa, että vieläköhän se Billin kutsu on voimassa. Kuule, viime kesäisten kolttosten seikkailujen jälkeen sä oot aina tervetullut, Heureka. No kiitos, kiitos. Yhdessähän me tosin ne rosvot kiinni otettiin. Mutta pitäisikö mut käydä sitten Billia moikkaamassa? Onkohan se siellä pajalla? Kuule, Billi on itse asiassa nyt kuule reissussa. Ihan totta. Ja Frank ja Nardakin lähtivät retkelle ihan oppaan kanssa. Oppaan kanssa? No se on kyllä outoa. Eihän Frank yleensä oppaita tarvitse. No ne puhuukin semmosesta paikasta kuin Eagle Point. Ah, no se selvittääkin kaiken, koska Eagle Point on niin hankala kulkusta seutua. Mut kuka siellä lähti oppaaksi? No jos minä ihan oikein muistan, niin hänen nimensä taisi olla Jack. Jack? Jos minulta kysytään, niin hän oli kyllä aika luihun näköinen tyyppi. Tai hänellä oli mukana hyvin kunnollisen näköinen nuori mies. Tämä Jack. Oliko hänellä tässä kohtaa poskea tuore arpi? Jos minä oikein muistan, niin kyllä taisi olla. Mutta ne sanovat olevansa turkismetsästäjiä ja olivat tavaroita hakemassa lisää tältä Heurekasta sinne metsälle. Speedy! Speedy! Mihinkä se nyt hävisi? Speedy!
karhun metsästys ei ole mitään hölmöläisen homma. Siinä täytyy olla äärimmäisen nopea. Minä olen hyvin nopea mies. Jalostanikin läänen nopein. Kerran sattui karhu tulemaan minua vastaan ja minulla oli puu nuija vaan kädessäni. Ja minä ajattelin, että mitenkä tässä nyt käy. No, mitä sä sitten teit? Nopeus pelasti. Minä otin nuijan. Karhu katsoi ensimmäisenä hölmön näköisenä. Nyt olisi noin niin valmista. Ei tää ihan kurmeeta ole, mutta papusopan kyllä voittaa. Joo, eiköhän se kelpaa. Tässä ja vakaapas niitä astioita. Tuosta. Tai tuo vaikka. Hyi, että mitä törkyä täällä on. Onko näitä ikinä pesty? Onhan ne pesty. Mä en kyllä syö tämmöisestä mitään. Kuolikos se karhu? No, mä voisin jos sun puolesta sitä. Ja kuoliko? Niin. Ei! Hölmön näköisenä juoksi pakoon. Hyvältä on niin tuoksu. Täällä on sitten näitä ahveneja. Tom, haluut sä? Ahvenia. Joo, kiitos. Ahvenia minä en syö. Minusta nuo ahvenet olivat märääntyneitä, kun pistettiin pataan. Vastahan minä ne ongin. No en tiedä. Kummiskin torilta haet ja kehuskrit vaan. Hepä, hepä. No, pistäkää nyt naamoihin. Hei, Narde ja Frank. Hmm? Mulla on vähän huono tunne noista meidän oppaista. Ai, miten niin? Turkismetsästäjiksi ne on ihan hölmöjä, tai sitten ne valehtelee. No, mistä sä sen päättelit? Jack sanoi, että ne on metsästämässä täällä harmaakarhuja, vaikka näillä alueilla ei ole kyllä harmaakarhuja lähimaillakaan. No, jos sä vaan kuulit väärin. No, enkä kuulu. Sitä paitsi Jack sanoi, että ne Englannin kuninkaan henkivartioston karvallakin tehdään harmaakarhun turkista, vaikka oikeasti ne tehdään mustakarhun turkista. Onko Englannissa mukaan niin kylmä, että se kuningas tarvitsee karvalakkeja? Te olette niin tämän typerän retkenen lumoissa, että te ette tajuu mitään. Taitaa olla siskos vähän herkällä. Niin. Joskus kyllä ärsyttää. Se luulee tietävänsä kaiken vaan, kun se on käynyt jotain tyhmää koulua. No, se on vaan kateellinen meidän seikkailulle. Voi olla. Pidetään kumminkin noita oppaita silmällä, jos Lea onkin oikeassa. Parasta olla muutenkin varuilla, ettei ne saa tietää siitä aarteesta. Mm. Tuo Juliakin viihtyy ihan liian hyvin Tomin seurassa. Oot sä mustasukkainen? Tänään oli kova päivä. Tom, ootko huomannut, että tuo Lea katsoo mua kummasti? Epäileeköhän se jotakin? Enpä oikein usko. Se valittaa muutenkin ihan kaikesta. Kun menemme joen yli, puristan niistä totuuden aarteen sijainnista. Sit me lempataan. Ja eletään rikkaiksi kuin roikoset. Se on roisokset. No älä viisastele siinä! Ala painoa vartioon. Pomo muuten, eihän me tehdä niille mitään pahaa. No ei poikaseni. Ei poikaseni tehdä mitään. Frank, herra. Ammennapas meille vettä vähän matkaa varten. No, minäpäs käyn hakemassa. Joo, ja sit kuulkaa, mä tuijotin Jesse Jamesia suoraan silmiin. Ja mä sanoin, että kuule poju, täällä ei ole tilaa kahdelle. Olisitpä nähneet, miten se housut alkoi tutista. Täysi jänis koko mies. Onko sille joelle vielä pitkä matka? Alkaa vähän kyllästyttää tää matkanteko. Aina sinä valitat. No ei sinne nyt kovin pitkästi ole. Mihinkäs mä jäinkään? Niin siihen jänismieheen. Ai niin, Jesse James juoksi pakoon kuin iso jänis. Kanootit ovat täällä. Vieläkään sitä osaa meloa siitä, kun myöskin aika pitää aika viimeinen. Niinpä, ihan hauskaa. Perilläpä ollaan. Osaatteko te muuten meloa? Jokaiseen kanottiin tarvitaan 2 melojaa tällä kuormalla. No,
Minä ja Frank ollaan ainakin aikaisemminkin nelottu. Joo, me voidaan kyllä ottaa tää toinen kanootti. Jos me Jackin kanssa otetaan tämä toinen kanootti. Mutta mitenkäs te kaksi? Mä voisin kyllä tulla ton teidän kyytiin, jos ei haittaa. Kyllä se sopii. Ja munko pitäis mennä tohon keikkumaan kippoon? Ihan turvallista se on. Tuu nyt vaan. Miten täällä on kaunista. Eikö sustakin, Tom? Joo. Niin. Tosi kaunista. Siis maisema. Mä haluaisin joskus oman pienen talon joen varrella. Onko sulla ton minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia? Minullako? En tiedä. En mä oo koskaan miettinyt. Me ollaan kuullut Tomin kanssa sellaisia seikkailuja. Vapaita erämaan kasvattaa. Vai mitä? Jaa. Niin kai me ollaan. Sellainen ihan pieni tila olisi ihana. Niin ja sit siinä voisi olla myös oma puutarha ja oma hevonen. Voi että. Sellaisen mä haluaisin. Lopeta se haaveilu poika ja keskity melomiseen. Siinähän on Majava tehnyt hommia. Aha. Majavalla on terävät hampaat ja näyttää siltä, että hampaat ovat työssä tylsyneet. Mutta Majava palaa varmasti takaisin, kun hampaat on teroitettu. Majava on muuten sellainen otus, että se tuoksuu pahalle ja se voi pamauttaa hännällä. Elkää menkö lähelle. Joo, ei ehkä uskalla. Niin, jatketaanpas tästä puron ylitse. Täällä purossa voi olla muuten kulta. Aikaa huuhdella! Ei oo hirveesti vettä. Ei oo. Hei, ottakaa sitten. Mä täytän tän vedellä ja... Jos otetaan Lea kanssa. Joo. Joo. Voiko meikäläinen olla apuksi? Se on aika raskas. Joo, kiitos. No niin, varovasti kukaan.
Meikäpoika oli näki tuossa viime yönä hassua unta. Minä olin piisamimetällä ja sillä piisamilla oli poikaset ja sitten minä heräsinkin ja näin tiedä ammuinko minä vai ei. Jos saa mut ohi. Niin, mutta minä mietin, että oliko se oikein. Onko semmoista omaa tuntoa olemassa? Kyllä mun mielestä ainakin. No kannattaako nyt tommosia tässä miettiä? Tota noin. Meidän pitäisi kohta pystyä jatkamaan. Kestääkö tuo kauan? No, mä voisin käydä Lean juttu, sillä ei se yleensä kyllä näin kauan oo mököttänyt. Jos minä käyn, se kyllä uskoo minua, kun selostan sille aikataulut. Taitaa tulla myrsky. Mene pois. Mä oon märkä ja mun vaatteet on pilalla ja mä haluun kotiin. Sehän sopii. Mä olenkin kyllästynyt sun ruikutuksiisi. Toivottavasti se myrsky ei nouse ainakaan vielä. No niin. Joo, ei tekis mieli kyllä tänään kastua. Sit on muutenkin ihan tarpeeksi. Kamat kasaan. Matka jatkuu. Onhan teistä jotakin hyötyä, kun kannatte tavaroita. No mitä, mihin Lea jäi? No se hieno helma meni kotiinsa. No niin, kamat kasaan. Hei, mitä jätkä sä oikein teet? Luuletko, että Lea pääsee yksin kotiin? Nyt tehdään niin kuin minä sanon! Viette heti meidän aarteen luokse, eikä mitään temppuluja! Onko selvä? Hei, rauhoitu! Mistä ihmeen aarteesta sä puhut? Älä yritä vedättää. Me tiedetään aarteista. Tom kuuli teidän keskustelunne lähetysasemalla. Tom! Ja mä kun luulin, että me ollaan kavereita. En mä mitään pahaa halunnut. No niin, mennään. Jos olette kunnolla, päästän teidät vapaaksi, kun aare löytyy. Tom, pidä perää, ettei kukaan yritä mitään. Okei, pomo. Okei, pomo. Mä en puhu sulle enää ikinä, senkin valehtelija. No niin, nyt liikettä. Tänne ihan yksin. Miten mä selviän ikinä pois? Ihan kohtaan yö. Ne ei tuu takaisin. Ja miksi tuliskaan, kun mä olin niin ilkeä koko ajan? Miten musta tulikin noin ilkeä? En mä halua olla enää tollanen. Tää on hyvä isä. Anna mulle anteeksi. Jeesus, kun mä olin pieni, äiti kertoi, että sä autat, kun sua rukoilee sydämestään. Jeesus, auta mua. Sä oot mun viimeinen toivo. Mä en jaksa enää.
Nyt on sinun vartiovuoro kaiken varalta. Katsot, etteivät nuo yritä mitään. Mutta nehän nukkuu nyt ja eväät on tässä minun pää alla. Teet kuten sanoin. Minä en halua menettää kultaa, kun olemme ehtineet näin pitkälle. Okei, pomo. Älä näytä nyt noin myrtsiltä. Tom, me eletään vielä herroiksi. Mutta meikäläisestä ei kyllä tunnu oikein enää hyvältä. Hyvältä? Milloin elämä on sinua kohdellut hyvin? Mehän otetaan noilta vain se, mikä meille kuuluu. Ja ei noita hienohelmoja hetkautu muutaman dollarin menetys. Niin kai se sitten on, jos sä sanot niin. Niin se on. Luota vaan Jackiin. No minä otan nyt sitten onet ja sinä vahdit. Selvä, pomo. Me voida. Julia on ihan poikki. Niin joo, mutta mennään kahdestaan ehtimään apua. Ei me voida. Mieti, kun ne saa tietää, ettei Julia tiedä aarteesta mitään. Ai niin, mutta tuo Jack on kyllä ilkeä tyyppi. Ei se päästä meitäkään menemään. Meidän on pakko tehdä jotain tämän asialla. Niin ja pian. Mä en tiedä, miten kauan Lea selviää siellä yksi. Jeesus, pidä mun siskosta huolta, ettei sille tapahtuisi mitään pahaa. Apua. Turvassa nyt. Missä mä oon? Mitä tapahtuu? Mä löysin sut tuolta jyrkänteen reunat. Sä oot varmaan pudonnut. Sattuuks sun kauheasti? Ihan niin kuin siellä nyt puhvelilla on. Mun uusi hieno paita. Säkö tän oot tehnyt? Mulla oli, katoppa, sulla on aika pahan näköinen haava. Mulla oli pakko puhdistaa ja sitoa, ettei se tulehdu.
Mut mulla hei kyllä tulla kassissa puhas paito, jos haluat sen tilalle. No anteeksi, sama se. Ilman sua mulla olisi käynyt varmaan aika pahasti. Mut miten sä oikein löysit mut? Se oli itse asiassa aika jännä juttu tossa... Narda! Ne oppaat olikin rosvoja. Mun täytyy mennä auttamaan niitä. Hetkinen, siis Narda ja Frank? Mhm. Siis ootko sitä samaa porukkaa? Joo. Ootas, oliko teidän oppaana sellainen Jack-niminen mies, siis semmonen, jolla on tässä poskessa pitkä arpi? Joo. Mistä sä tiedät? Mä oon törmännyt sen Jacki ennenkin, se on aika häijytyyppi. Mä lähdin heti teidän perään, kun mä sain kuulla siitä, mutta taisin myöstyä aika pahasti. Mistä sä tunnet Nardan ja Frankin? Kuka sä oikein oot? Mä olin toissa kesänä Heurekassa käymässä ja tutustuttiin siellä. Mulla on ollut monta nimeä, mutta kutsu vaikka Speediksi. Se lainsuojatonko? Mä oon kuullut susta hurjia juttuja. Ei mitään hätää. Entinen lainsuojaton. Sitä paitsi nykyään mä oon... Narda kertoi, että sä autoit ottamaan ne yhdet konnat kiinni. Niin no joo, kaikenlaista on tullut tehtyä. Mut hei, kuka sä oot? Mä oon Lea, Nardan sisko. Ihan totta. Mut hei, mitä ihmettä te teette täällä korvessa? Mä en oikeastaan saisi kertoa. Lea, Jack on tosi häijytyyppi. Narda ja Frank on oikeasti vaarassa. Mä autan teitä kyllä, mutta sun pitää kertoa mulle kaikki. Minne ne on menossa? No, okei. Okay. Narda ja Frank löysi semmosen vanhan aarrekartan. Ja sitten Tom ja Jack lupautui meille oppaiksi. Me lähdettiin Heurakasta ehkä eilen. Me mentiin ensin hevosilla. Ja sitten välillä melottiin kanootille ja oli ihan hirveä matka. Ja sitten Jack teki ilkeän tempun. Ei sattuko? Mä oon ihan poikki, mä en jaksa enää. Nää kumat painaa hirveästi. No mä voin ottaa nää. Anna kun mä autan. Älä koske muhu! Anna mulle se säkki. Joo. Painavaa. Jaksat sä? Joo. Hei! Mä oon tosi pahoillani. Mä en halunnut tässä käy näin. Sun pahoilla olemisesta ei ole paljonkaan hyötyä, jos sä et tee mitään. Mitä siellä vitkutellaan? Ei ole vielä tauon paikkaa. Tom, pistä niihin liikettä! Okei, pomo. Kuule, Lea. Mun on varmaan kohta lähettävä, muuten Jack saa liikaa etumatkaa. Mä tuun mukaan. Ethän sä nyt tossa kunnossa voi. Se loppumatka on tosi vaikea kulkuna. Mä en halua taas jäädä yksin. Se yö oli ihan kauhea. Mut jos mä etän sulle ruokaa, et on vilti. Älä jätä mua. Mä lupaan olla hidastamatta sun matkaa. No, hyvä on. Mut kai sä ymmärrät, että jos sä hidastat mua, niin mun on pakko jatkaa yksin. Joo joo, kiitos. Hei, pidätte pienen tauon. Tom vahtii. Minä käyn tsekkaamassa reittiä. Selvä, pomo. Tom, sun pitää auttaa meitä. Mä tiedän, että sä et ole semmonen konna niin kuin Jack. Meikäläinen haluaisi kyllä, mutta ei voi. Jack luottaa muhun. Mutta Jackiin ei voi luottaa. Muistat sä mitä se teki Lealle? Luulet sä olis yhtään paremmassa asemassa kuin se? Mutta me ollaan Jackin kanssa kavereita. Ei se mua tänne jätä. Ja se on luvannut teistä teille mitään pahaa. Et sä voi oikeasti olla noin sinisilmäinen. Näet sä sen ilmeen kun se puhuu sitä kullasta? Se ei jaa sitä yhtään kenenkään kanssa. Ei varsinkaan sun. Sä ehdit vielä tehdä oikein. Auta meitä. Katotaan, mutta en mä lupaa mitään. Löytyykö reitti? Joo. Melko louhikkoista on. Mutta eiköhän päästä Illaksvuoren juurelle. Annapas tyttö minulle vettä. Mä inhoan tätä korpea. Mitä sanoit?
Sanoin, että... Ei mitään. Puhuin itekseni. Okei. Okay. Jaksatko sä oikeesti? Joo. Ei tässä enää mahdoton matka ole. Päästä suojaan, niin kuin toi myräyttä itse. Hei kuule. Kerro. Voinko mä kysyä, miten susta oikein tuli lainsuojaton? No se nyt on vähän tylsä tarina. En mä tiedä, halusinko mä pitkästyttää sun. Et sä pitkästytä. Kerro vaan, Jouko. No tota... No joo, mistä mä aloittaisin? Mä olin ihan pieni, kun mun vanhemmat kuoli. Sen jälkeen musta piti sitten huolta semmonen vanha uhkapeluuri. Ja... No ei, helppoa olla sulla taas. No eikä tos siitä ole jo niin kauan, että ei se sillä lailla enää tunnu. Me sit kierrettiin ympäri maata ja Duke opetti mulle kaiken, minkä se tiesi korteista ja elämästä. Se oli ihan parantumaton huijari, mutta se oli kuitenkin kuin isä mulle. No näin sun ilmeistä, että sit tapahtui jotain. Niin. Kerran Duke sattui sitten huijaamaan väärää ihmistä ja pääsi hengistä. Oi ei. Mä satuin sit paikalle ja tota, se oli sit jo ihan liian myöhäistä. Ampuja oli päässyt pakoon. Saatiinko sitä miestä ikinä kiinni? Minä sain. 2 vuotta myöhemmin. Et kai sä vaan... No ei, en tarkoituksella, mutta... Tässä mä yritin viedä sen kaverin sheriffille, mutta tota, se tarttui aseeseen ja mulla oli pakko puolustaa itteeni. Ja sit siinä kävi niin kuin kävi, en mä voinut sille mitään. Se muutti kaiken. Kuinka niin? No, kato, kun se kaveri, jonka mä vahingossa ammuin, niin se oli Loukanen rosvaporukan jäsen. Ja jostain kumman syystä se Loukan ei sitten halunnutkaan kostaa mulle, vaan se otti mun joukkoonsa mukaan. Liitytkö sä niihin? No. Se porukkahan teki vaikka mitä kamaluuksia. Jos olit yksi niistä... Lea, mä en oo siitä mitenkään ylpeä. Mä olin silloin nuori ja typerä. Ja sitä paitsi mulle selvisi vasta myöhemmin, minkälainen sekopää se Loukan oikeasti oli. Taas olla virhe puhua sulle näistä. Tuu jatketaan, meillä on muutama maili vielä leiripaikalle.
Ei Julia, mihin sä oot menossa? Mä lähden pois. Ennen kuin meille käy niin kuin Lealle. Tuu mun mukaan. Mä en kerro Jackille mitään. Mennään takaa. Jos sä yhtään välität, niin sä annat mun mennä. Tuu mun mukaan. Tom! Missä olit? No niin Julia, lähdetään takaisin. Sä et pärjää tällä yksin. Tom! No hyvä on. Täällä ollaan, Jack. Ei mitään hätää. Tän yhden piti päästä vaan asioille. Hyvä. Mä luulin, että likka on karannut. Täällähän sä oot. Aiotko valvoa koko yön? Jotain sinne päin varmaan. Kuule. Anteeksi. Mulla ei olisi ollut oikeutta tuomita sua. Menneet on menneitä. Mäkin olen tehnyt tosi monenlaista typerää. Ei se mitään. Joskus sitä vaan miettii, että kun saisi kaikki tekemänsä virheet tekemättömiksi. Mm. Silloin kun mä olin toissa vuonna Heurakassa, niin Vilja Joe puhui paljon Jumalasta ja anteeksiannosta. Mä en oikein tiedä kuuleeko sen, kun mä oon tehnyt elämäni aikana niin paljon kaikkea väärää. Varmasti kuulee. Mistä sä voit sen tietää? Silloin kun Jack jätti mut sidottuna metsään, niin mä oikeesti luulin, että mä kuolen. Mut sit mä rukoilin Jumalalta apua ja sit sä tulit ja löysit mut. Ei se voi olla sattuma. Se valo. Mikä? Siis mä olisin kulkenut sun ohi, ellei se valo olisi häikässyt mua. Mä käännyin ja sit mä näin sut siellä rinteessä. Mikä valo? En mä osaa sanoa. Mä luulin ensin, että se on aurinko, mutta jälkeenpäin mä ymmärsin, että eihän se voi olla aurinko. Jospa Jumala toisit auttamaan meitä. Aika hassulta kuulostaa, mutta voihan se olla. Tarkoitus tuijottaa. Sä oot jotenkin vaan tutun näköinen. Siis kyllähän mä sun isäs Vilin tunnen, mutta ei sussa kyllä yhtään hänen näkönsä. Itse asiassa Vili ei oo kyllä mun oikea isä. Eikä Keitsi mun äiti. Ai joo, ihan totta. Mun isä kuoli sodassa. Ja äiti kun mä olin ihan pieni. Sitten Billiä kehitytti mut luokseen asumaan. Mä voin kyllä hyvin kuvitella, mitä toi tuntuu. Siksi mä sulle halusinkin kertoa. Kiitos. Mulla on ihan mahtava perhe, mut ei ne tiedä, miltä se tuntuu. Mä oon välillä tosi katkera siitä, että mulle kävi näin. Ja tosi inhottava muita kohtaa. Tiedätkö mikä mua harmittaa eniten? Kerro. Mä en edes kunnolla muista, miltä mun äiti näytti. Ja isää mä en koskaan tavannutkaan. Eikä mulla edes mitään kunnollista valokuvaa niistä. Mä pelkään, että mä unohdan ne ihan lopullisesti. Mutta muistaaksä sitten, millainen ihminen sun äiti oli? Muistan. Se oli tosi kaunis. Ja lempeä. Ja laulo paljon. Me laulettiin yhdessäkin. Muistan tosi paljon kaikenlaisia kivoja juttuja. Mut hei, siellähän sun äiti sitten vielä on kuitenkin. Sun sydämessä. Sitä mäkin toivon. Kiitos. Ole hyvä.
Herätys, Unikeko. Joko aamu. Vastaan mä nukahdin. No, kyllä se tästä lähtee. Mä tuon sulle kupin kahvia. Varoitus, tää on sitten melkoista myrkkyä. Mä nyt kauhean hyvä kahvinkeitti. Varmasti kyllä aukaisee silmät. Ihan totta, on kyllä melkoista myrkkyä. Tänään muuten saadaan se Jackiin, jos pidetään kiirettä. Mä en tiedä, haluanko mä nähdä sitä miestä enää ikinä. Älä pelkää. Mä en ole päästä sitä konnaa lähellekään sua. Toi kuva. Sä katsot sitä aika usein. Kuka siinä on? Sun vaimosko? Oli. Hän kuoli sodassa. Ai. Mä oon pahoillani. Sä taisit rakastaa sitä tosi paljon. Mm. Enemmän kuin mitään muuta. Hän oli parasta, mitä mulle on oikeastaan koskaan sattunut. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi sanoa. Älä välitä. En mäkään tiedä. Ja siitä nyt on sentään kuitenkin jo 18 vuotta aikaa. Pitääköhän meidän kohta lähteä? Joo. Jos mä käyn vesemässä tämän kupin tuolla purulla. Joo. Mä laitan sillä aikaa näitä muita. Seis! Tuo oli laukaus. Joku on lähellä. Mitä jos se on vaan joku toinen metsästäjä? Tuo oli pistoolin laukaus, ei kiväärin. Miksi kukaan meitä seuraisi? Vai seuraako joku sua? Keskity sinä vaan aarteen etsimiseen. Ja jätä nämä muut jutut minun huolekseni. Okei. Ihan rauhassa. Okei. Jatketaan. Ehtiikö se purra sua? Ei. Oikeesti? Sattuuko sua? Ei, kyllä mä pärin. Okei. Toi laukaus kuuluu varmaan mailien päähän. Ja Jack varmasti tietää, että täällä on muitakin. No. Jotenkin musta tuntuu, että se olisi kyllä varmaan arvannut tän muutenkin. Sillä tyypillä on varmaan kuudes aisti. Se on päässyt pakoon multa jo 2 kertaa aikaisemmin. Sitäkö sä oot koko ajan jahdannutkin? Me oltiin muutaman muun kanssa saattamassa palkkarahaa kuljetusta, jonka se jengeinen ryösti. Jack oli ainut, joka pääsi pakoon. Sä oot siis seriffi. Miks et sä kertonut? Mä kyllä yritin, mutta joku nuori neiti puhuu niin paljon, että mä en saanut suuvuoroa. Sori, mä tiedän, että mä puhun joskus liikaa. Hei, sun kello. Saanko mä vilkaista sitä kuvaa? No, okei, kato vaan. Onpa kaunis. Rakkaudella Audrey. Oliko sun vaimos nimi Audrey? Oli. Saisinko mä sen?
Joo, totta kai. Kiitos. Anteeksi, kun mä aina niin utelen. Ei se haittaa. Itse asiassa mä oon alkanut tottua siihen. Mut joskus sun pitää kertoa mulle koko tarina. Lupaatko? Lupaan. Mut lähdetäänkö eteenpäin? Hei, kato näitä maisemia. Me ollaan kohta perillä. Ennen iltaa varmaan. Joo, mä en kyllä pakko tehdä jotain. Luota yhtään siihen Jackiin. No en mäkään. Ja jos ei Tom tee jotain, niin sit meidän täytyy. No mutta Tom lupas suojella meitä Jackiltä. Ei se mitään uskalla. Varmaan valehdus sullekin. No joo joo, me puhuttiin eilen. Oottakaapas. Ei Tom, voisit sä auttaa meitä? Me ollaan kohta perillä ja sit on liian myöhäistä. Mä koitan keksiä jotain. Okei. Okay. Pidä kiinni! Mä en jaksa, mä putoon! Jack, tule auttaa! Mä putoon! Pidä kiinni, me tullaan! Nyt, tänne! Sattuuko suhun? Ei pahasti. Mä olisin pudonnut ilman teitä. Niin, mut nyt sä oot tässä. Kaikki on hyvin. Onneksi ei käynyt pahemmin. No, oli kyllä onni onnettomuudessa. Me voidaan puhdistaa vähän näitä sun naarmuja. Joo. Aina teitä saa hoputtaa. Joka kerta sama juttu. Jack! Sähän sanoit, että ketään ei satuteta. Miks et sä tullut apuun? No ittehän toi likka kompuroi. Ei on mun vikaan, jos satuttaa itsensä. No niin, lähdetään, Aari odottaa. Nyt riittää. Sä oot valehdellut mulle koko ajan. Me lähdetään takaisin ja noi tulee mun mukaan. Eti ite aartees. Ootkohan poju unohtanut, kuka on pomo? Sä et määräile mua enää. Äläkä yritä estää meitä. Pidätkö mä ihan tyhmänä? Mä tyhjensin sun aseesi jo päiviä sitten. Pudota se. Älkää enää koitelko mun kärsivällisyyttäni. Pian tulemme sillalle. Sieltä Frank saa näyttää tien aarteille. No niin, liikettä. Pitäisikö meidän pitää pieni tauko? Joo, pidetään vaan. Mulla sattuu vähän nilkkaa. Ai vähän, sähän nilkutat ihan hirveesti. Tota, hei, istutko tohon noin, mä kurkkasin. Ei, kyllä, kyllä se siitä. Istu vaan, eihän. Kukkonen katto. Tolleen voi jatkaa. Mikä sun nilkassa on? Au! Ootas pikkusen, pitää vielä löysättää noita, aika tiukalla. Tiukalla noin... Au! Oi, sori. Eihän toi kenkä ollut tiukalla, sun nilkkasi on ihan turvoksissa. Miks et sä sanonut mitään? Ei se aiemmin ollut niin kipeä. Ja mä pelkäsin, että sä jätät mut tänne, jos mä kerron. Mitä mä oikein teen sun kanssa? Kyllä se siitä. Mä vaan huilaan vähän sen. Jos en ihan väärin muista, niin kohta tullaan sillalle. Ja siitä ei enää sitten pitäisi olla pitkä matka sinne teidän maamerkille. Mitäs me nyt sitten tehdään? No, varmaan sidotaan sun nilkka nyt kuitenkin ensin. Ja tota, sit mennään sinne sillalle. Sä jäät ottaa mua sinne. Mä käyn nappaamassa Jackie ja tuun hakeen sut sitten takaisin. Tuuthan se varmasti takaisin. No, totta kai tuun. Mut sidotaan hei nyt tuo sun nilkkas ensin.
Ihan kohta ollaan muuten perillä. Hyvä. Tossahan se muuten onkin. Hei, ootas hetki. No, mitä nyt? On pikkusen liian avoin paikka väijytykselle. Mä käyn kattoossa, että reitti on selvä. Reitti on selvä. Ketään ei näe, mutta mulla on vähän paha tunne tästä. Mä käyn äkkiä testaamassa ton sillan. Oota sillä aikaa vaikka tässä. Okei. Minäpä varmistan, ettei meitä seurata. Mitä sä oikein meinaat? Älä sinä puutu tähän. Mene tuonne istumaan. Sattupas sopivasti. Nyt katsotaan, miten Speedy lentää. Irti siitä kaunesta! Speedy! Tippuit sinne rotkoon. Läheltä piti, mutta ei tässä. Pitäis vaan noin hommat kyllä jättää pikkuhiljaa nuoremmille. Sattuko suhun? Ei tässä mitään kummempaa. Näet sä muuten tota... Jack ja Frank oli tuolla vastapuolella. Ei havaintoakaan. Mutta miten tästä nyt pääsee yli? Me joudutaan kiertään tuota kautta. Älä huoli, kyllä me se roisto saadaan kiinni vielä. Hei, sähän voit verta. Ei tää mitään. Pikku juttu. Nyt pulinat pois. Ja sun omiin sanoin. Anna mun kattoo haavaa. Odota hetki. Näytähän sitä kylkeä. Ai, ai, ai. Tää vuotaa aika lailla. Mun on kuule pakko sitoa toi. Nostatko sitä paitaa? No. Ai ai, kun näyttää pahalta. Kuule, sun suojelusenkelistä ei täällä ihan ylityöllistä. Mulla onkin 9 henkeä niinkö kissa. Sun elämäntyyllä varmaan suuri osa niistä hengistä on jo tuhlattu. Kuule, et sä enää mikään parikymppinen. Sun pitäisi olla varovaisempi. Ai elä nauru. Mä oon tosissani. Sori, sä vaan joskus muistutat Adrianin paljat. Mut ihan totta puheen, mulla on kyllä ihan muita suunnitelmia sille viimeiselle hengelle. No parempi ollakin. Mitä sä ajoit tähän? No mä meinaan lopettaa nämä hommat kyllä tähän. Mulla on pien hevostila kiikarissa tuolla Heurekan lähellä. Mhm. En kyllä osaa ihan heti sua kuvitella sinne istuskelemaan kuistille. No en mäkään, mutta... Toisaalta ihan kiva joskus nukkua muuallakin kuin taivas alla ja enköhän mä jotain tekemistä keksi. Joo, niin mäkin uskon. Nyt tällä voisi pärjätä ihmisten ilmoille asti. Kiitos vaikka pilastikin mun hienon paidan. Ootko siinä virnuilematta? Frank! Mitä se ammuskelu oli? Missä Jack on? Mun piti vedä Jack Arteloa, mutta se olisi jäädä sillalle väijyksi. No, me tapeltiin kivääristä ja Jack putosi.
Vihdoinkin tää painajainen on ohi. Sanois muuta. Et muuten nähdä arvaa, kenet tavattiin siellä. No. Speedia, sulla on Lea mukana. Lea? Joo. Luojan kiitos, se on elossa. Mut mitä Speedi täällä tekee? En tiedä. Jack katkas sillan ja kun mä tulin takaisin, niitä ei enää näkynyt. Kuka tää Speedi on? No, se on pitkä tarina. Voisiko joku irrottaa mutki? Tekis kyllä mieli jättää sut siihen. Jos olisit auttanut meitä aiemmin, niin kaikki olisi toisin. Älkää viihtikö. Oikeesti. Autoinhan me teitä. No mutta Frank, ilman Tomia mulla olisi käynyt huonosti. Niin. Julia on kyllä oikeas. Päästetään Tomi irti. Okei. Okay. Kiitos. Jack on nyt poissa. Mitä sitten tehdään? No mä haluaisin kyllä nähdä se aarteen, kun ollaan päästy näinkin pitkälle. Niin mäkin. Joo. Jep. Hei, meillä on se kartta täällä, niin jos lähdetään sinne maamerkille. Joo. Joo, mennään. Tossa sun puukkos. Kiitos. Ei mitään. No niin. Lähdetään. Mennään. No niin, hyvä, hyvä. Tämä on pelottu. Meidän täytyy olla lähellä aarteita, kai. Katsellaan. Tämä on selvästi ihmisten rakentama. Niin. Jotain kiviä enää ton luonnolle. Mutta mitä sitten? Hei, täällä on jotkut kirjaimet. Keskukäs. S ja C. Hei, voisiko sulla Santa Cruz? Santa Cruz, me ollaan jäljillä. No mutta... Mutta missä se aarre on? Eihän tässä ole kun tää pelkä kivikasa. Oliko sinne kartassa jotain muuta? Ei siinä oo. Kai. Paitsi Nar, näytäpä. Siinä oli jotain, katoppa. Tossa. Mä en tiedä mitä nämä merkit on, mutta tässä on, niin, on selvästi jotain niinku... Ne on roomalaisia numeroita. Mitä? Näitä jauhobusseissa. Mitä noi tarkoittaa? Ootas, mä katon. Tuo on... 100. Kestä? Se on... Tuohon suuntaan. Okei, okay. Okay, joo, sitten. Sitten tässä on... 50. Ei, ja se on... Tuohon suuntaan. Niin 150, mutta mitä? Mitä? No, olisiko askeleita? Sinä aarteen luo. Joo. Kokeillaan. 150. Okei. Onkohan tännekin kirjoitettu jotain? Ei kyllä näy. Hei! Tulkaa kattoo, täällä on luola! Missä? Onko wow. Se aarre siellä? Mitä siellä näkyy? Täytyy varmaan ottaa nuo kivet pois edestä. Joo. Joo, nää kyllä vaikuttaa aika painavilta. Katsotaan. Pitelepä tuota. Mm.
Otetaan yhdessä. Ota siellä toisen puolta. Hyvä. No noin. Pikku se alkaa ja varmaan. Ei. Miten? Jes, liikkuu. Noni. Hei, tästähän mahtuukin jo. Noni. Otetaan tää puu se puolta pois. Joo. Mene vaan. Ai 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 ai. Näkyykö mitään? Aika hämärää on. Hei, tuolla on arkku. Vau. Wow. Vedä se tänne, jos pystyt. Selvä. Lähteekö? Aika painava on. Eiköhän se tästä. Eli N, Y, T, nyt. Laska, laska hetkäs, laska hetkäs. No niin, tuosta. N, Y, T, nyt. Ai ai ai, sormet on välissä. Joko ois. No niin, siihen. Laskakaa varovasti se. Aukaise se! Ei se mene. Ei se mene. Se on lukossa tai jumissa. Oi, ei. Ei oo kellään hiuspinniä. Mihin sä hiuspinniä tarvit? Sen vois yrittää tiirikoida auki. Oh. Onko kellä? Onko kellä? Onko? No niin, no niin. Siinä. No niin. Tee temppus, tee temppus. Satane. No niin, kokeilla. Kato! Wow. Wow. Ihan paljon. Pohjaan asti. Tää on ihan aitaa kuulostaa. Wow. Painaa paljon. Tiedätkö, kuinka arvokkaita nämä on? Tosi vanhoja. Upeita. Ne on rikkaita. Mitä sä aiot ostaa? Voi että. Mä ajattelin hommata semmosen kullatun kaulimen. Semmonen, tiedättekö, siihen voi ottaa jotain timantteja tai rubineja tai jotain jalokiviä. Mitä sä teet timanteella kaulimessa? Niin, ne voi tehdä vaikka ihan taikinaa. No mutta hei, ei asiakkaita varmaan haittaa, sieltä pari timanttia löytyy pullossa. Niin. No totta. Jack! Mä oon tehossa. Ihan tulee tippa silmään tästä lämpimästä jälleennäkemisestä. Kultasakin tänne! Mutta et sä jaksa kaikkea kantaa itse. No, loput jää pahan päivän varalle. Heittäkää säkin tänne. Okei, me heitetään ne. Tää loppuu Jack nyt tähän. Ase tänne. Kädet ylös, Jack. Nyt loppuu se pelleily. Mä luulin tehneeni susta selvää. Etkä olisi ensimmäinen. Hei, ootte sitten kaikki kunnossa? Joo, ollaan me. Tulit kyllä aika viime hetkellä. Mut missä Lea on? Täällä! Lea! Eikä sä tehnyt teille mitään pahaa? Ei tehnyt. Hei! Mitä sulle on sattunut? Missä sä oot ollut? Hei! Mikä sulla on? Ei mulla mikään. Tässä on nyt ollut vähän liikaa jännitystä mulle. No, pahin on nyt ohi. No niin. Frank, sä haluaisit varmaan hoitaa tän homman. Mieli hyvin. Käyt alas. Tästä rosvasta on jo muutenkin tarpeeksi harmia. No niin, nyt saatiin tääkin konna kiinni. Tätä veijaria onkin pikkusen etsitty. Se nimittäin ryösti muutama viikko sitten kaveritten kanssa rahakuljetuksen ja se oli ainut, joka pääsi pakoon. Vai niin? Joo.
Nyt kuule pääset valtion leiville pitkäksi aikaa. Tämä ei jää tähän. Tämä kostetaan Speedy. Niinhän sä luulet. Mut mä menisin puolta rotkoa. Niin. Oi, se ei auttanut ollenkaan. Ei ollenkaan, me huuettiin sitä apua, mutta se ei kai sulle käynyt mitään. Ei, vähän ei vain naarmuja siellä täällä. Mut me tarvitaan kyllä aika paljon porukkaa. Tom tuli nopeasti apua. Onhan meillä nyt varmaan ne teidän kanootit, eikö? Joo. Mutta ilman Tomia. Jos me saatais sitten kanoottiin, koska sitä joen yli vetäis oikotie. Voitais siitä kuskata ne yksi. Kyllä tosi syrjässä. Mutta, niin. Jos menee sieltä, mutta nyt ei ole ainakaan ketään rosvoa kannoilla, että me voidaan ihan hyvin rauhassa kantaa se. Niin. Ja käydään vaikka uudemman kerran sitten. Mistä sä oot saanut ton korun? Mitä? Se on mun. Tai siis mun äidin. Sun äidin? Onko sen taakse kirjoitettu A ja D? Mistä sä voit tietää? Siis on. On? Noita ei kuin yksi ainoa maailmassa. Mä ostin ton Audrylle häälahjaksi. Mä teitin sen kultasen päällä. Speedy! David! Ootko sä... Mä luulin, että mun isä... Sä oot kuollut. Mä luulin menettäneeni tädet vuosia sitten. Oota! Mä en voi uskoa tätä. Jeesus, Lea sanoo, että sä kuulet, kun sua rukoilee. Niin että tässä mä nyt sitten oon. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi sanoa, mutta mä haluaisin aloittaa kaiken alusta, jos sulle vaan sopii. Sä kuolit ristillä mun puolesta. Ja
sun kautta mä saan kaikki mun vanhat synnit, pahat teot anteeksi. Muuta mun elämä. Mä halusin myös kiittää kaikista näistä viime viikkojen ihmeistä. Ja varsinkin siitä, että mä löysin kadonneen tyttäreni Lean. Moi! Mä ajattelinkin, että mä löytäisin teidät täältä. Terve. Moi! Sä palasit? Joo. No, mitenkäs meni? Hienosti meni. Jack on nyt telkien takana ja rauhamaassa. No niin. Mitäs tänne kuuluu? No täällä on aika rauhallista, kun meillä ei ollut mitään reissuja tässä lähiaikana. Melkein tylsäksi käy elämä. No varmasti viime reissun jälkeen onkin tylsää. Niin. Niin mitäs Lealle kuuluu? No, sitä mäkin olen oikeastaan miettinyt, että mä en tiedä mitä siellä reissussa tapahtui, mutta se on ollut aika erilainen sen jälkeen. Erilainen? Joo, niin kuin semmoinen kuin se oli lapsenakin, että me ollaan tultu tosi hyvin toimeen nyt. Okei. Okay. Niin siis Narda tarkoittaa, että se on enää samanlainen ärmätti, mitä se oli ennen. Se on ihan mukava nykyään. Thank. Mut siis se on totta. No niin. Suoria sanoja. Missäs Lea muuten on? Eikö tullut sua vastaan? Ei sitä näkynyt tuossa polulla missään. Ajaa, kun se äsken lähti tästä. Ajaa. Jos se on mennyt kylälle eri reittiä. Hei, jos mä lähden etsiin sitä. Hei, no mennäänkö mukaan? No mennään vaan, joo. Joo, mennään vaan. Voit kertoa vähän sun suunnitelmista mennä mukaan. Niin niistä jatkosuunnitelmista sellaista vaan piti teitä kysyä, kun mulla oli tarkoituksena hommata tuosta joen varresta sellainen pieni tila. Oho. Hevostilaa varten ja sinne sitten lähdettäis yhdessä hakemaan Texasista hevoslaumaa. Audrey, mä oon niin pahoillani, että mä en ehtinyt palata ajoissa. Mut mä oon onnellinen siitä, että mä löysin sut vihdoin. Ja ennen kuin mä jatkan matkaa, niin mä halusin kertoa sulle, että meillä on todella mahtava tytär. Just sellainen, niin kuin me aina toivottiinkin. Ja tuo retki oli aika jännä. Mä löysin vihdoin sen Jeesuksen, josta sä aina mulle silloin aikaisemmin puhuit. Varmasti kaikki muuttuu tästä lähtien. Mä oon varma siitä, että sitten taivaassa vielä kerran tavataan. No niin, vanha kaveri. Taitaa olla aika jatkaa matkaa. David! Odota! Lea! Mä en halua, että sä lähdet pois. Mut mä luulin, että sä et halua nähdä mua enää. Mä etin sua joka paikasta. Anna anteeksi. Mä en vaan tiennyt, mitä ajatella. Mä oon kerran menettänyt äidin, niin mä en nyt haluaisi menettää isääkin. Entäs Billy? En mä halua sotkea teidän välejä. Me juteltiin iskän, siis Billin kanssa. Hän ymmärtää kyllä. Jäät hän sen. Jää. Niin pitkäksi aikaa kun on.